korjataanpa piirustuspöytä. Siihen tarvitaan hiomakonetta ja intoa. Hiotaan pöytä siitä puhtaaksi. Mutta jaksaako ihan niitä kaikkia sieltä ottaa, niin ei se ole aina niin selvää. Tarkistusta välillä sinne jäi vähän vielä lisää pois. Reunat kannattaa muistaa kanssa. Ja sitten sisäpuolelta maalataan se kokonansa. Sisäpuoli, ulkopuoli ja reunatkin. Maalia vähän se. Otetaan tämpäristä maalia, lorautetaan sitä vähäsen tohon kaukaloon. Ja sitten vaan rullailemaan. Helppo se tommosella tilalla on vedellä. Edes takaisin moneen kertaan. Vai oikein tiedä, miten se kuluu tehdä. Ja sivuseinät kans. Päälliseinä kiiltää niin hienosti. Ja alataso samalla. Sitten lopuksi putsataan työvälineet. Kannattaa käyttää vesiliukosia, niin ne on helppo putsata. Toiseen reunaan laitetaankin tuonne hieno kuvio. Hahmotelma vedetty lyijykynällä siihen, jolloin otetaan vähän toista maalia. Sekoitetaan maalipönttö ja ei muuta kuin pensseliä käteen. Ja siitä maalaamaan sammakon sisustaa. Kohta se on tehty. Ankka maalataan toisella värillä. Otetaan vähän maalia käteen ja ruvetaan maalaamaan. Sieltä se tulee. Jahka maalipinta on kuivunut, niin aika hyvä tulee. Aika hyvä. Ei ihan täydellinen, mutta tosi hyvä. Kuviot on vielä epäselvät, mutta maalataan niihin vielä reunat. Tällä kertaa käytetään mustaa tussia. Ja hyvä tulee. Ankka ja sammakko tyytyväisenä vierekkäin. Pöytä alkaisi olemaan valmis. Nyt kävi vaan semmoinen ongelma, että se meni heti käyttöön eikä kerran ottaa lopullista kuvaa, että minkä näköinen siitä lopulta tuli. Mutta tuli just sellainen, kun sattui tulemaan.